Hei nainen, tule Paimioon palveltavaksi. Mininurkan monipuolisesta vaateliikkeestä saat kaiken jakkupuvuista alusasuihin ja sukkiin. Meillä saat myös apua asukokonaisuuksien rakentamiseen, jotta tyylisi toimii päästä varpaisiin. Malleja löytyy niin nuorille neideille kuin jo iäkkäämmille leideille. Valitse laadukkaat merkit, jotka kestävät, kuten vaikkapa Kunert, Tony Dress Farkut tai Falke Sukkatuotteet. Tule meille, meillä palvellaan!